Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Jaha, sieltä Ilta-Sanomistahan tuon kuulee. Totuuden sana ja kuka sen totuuden kertoo. Mielenkiintoista. Otsikko on NATO-lähteet vakuuttuneita. Suomi menee NATOon ilman Ruotsia, nostavat esiin vaaran paikan. Mutta kuka sen kertoo? Kuka, kenellä on peili, kenellä on kristallipallo? Kuka ohjaa Suomen mediaa? Naton virkamieslähteet sanovat uutistoimistolle CNN, että Suomen ja Ruotsin NATO-jäsenyyksiin liittyy erityisesti yksi tärkeä päivämäärä. Riippumatta siitä, onko tämä totta tai epätotta tai mitä tahansa, mutta näettekö lähteen, se paljastetaan. Se on todellinen lähde Suomen medialle, on CNN, joka on maailman röyhkein yhden epädemokraattisen puolueen täysin kontrolloima TV-kanava. Siis sinne ei pääse kukaan sellainen, joka ei ole toimi just niin kuin tämän demokraattisen puolueen eliitti haluaa toimia. Epädemokraattinen puolue, että johtaa tämä eliitti ja muun muassa kaikki tärkeimmät päätökset ovat mukana superdelegaatit. Siis nämä superdelegaatit muodostaa niin, että he saavat enemmistön päättämään esimerkiksi kuka on presidenttiehdokkaana, mitä kukin tekee. Eli käytännössä tässä epädemokraattisessa puolueessa ei ole mitään demokratiaa. Siis siellä tämä pieni eliitti pystyy pyörittämään. Aikaisemmin republikaaneillakin oli oma pieni eliittinsä, joka onnistui välillä hyvin ja välillä huonosti, koska siellä ei ole näitä superdelegaattoja. Mutta nyt sitten tässä kävi semmoinen juttu, että eräs henkilö tuli jostain ikään kuin keskeltä ei mitään yllättämään, ja koko tämä eliitin koko toiminta meni ihan umpisolmuun, ja republikaanit tällä hetkellä on ihan aidosti demokratian kourissa, eli väki ihan aidosti päättää sen, mitä siellä tehdään, ainakin verrattuna siihen, mitä aikaisemmin. Ja sehän on tietysti valtava uhka tälle eliitille, mikä niin tämän epädemokraattisen puolueen kuin republikaaninkin eliitille. He ovat olleet ihan kauhuissaan, mutta eivät he ole pärjänneet. Joskus on niin, että ihmistenkin mielipiteellä on merkitystä. No niin, CNN sitten esittää, että eikö mielenkiintoista, tuntematon lähde. Miksei nyt voi sanoa sitten, eihän tässä nyt mitään kauheita maailman salaisuuksia ole, eikä tämä mikään sotilassalaisuus on, mitä mielipidettä joku virkamies on. Niin, joka tapauksessa pidän erittäin todennäköisenä, että Suomi joutuu erkaantumaan Ruotsista ja hakee Naton jäsenyyttä yksin, eräs NATO-diplomaatti sanoo CNN:lle. No joo, sitten te arvaattekin, mitä siellä nyt sitten ruvetaan pohtimaan. Kun tämä nyt on tämmöistä CNN-pohtimista ja näin, niin mä tiedän, kannattaako meidän nyt siihen kauheasti perustaa. Me näemme sitten, miten tämä kehitys menee ja mitä merkitys sillä on. Siis tässähän on tarkoitus ikään kuin luoda ennen näitä vaaleja, kun ihmiset alkaa hermostua, CNN tietää sen. Luuletteko te, että amerikkalaisia pätkääkään kiinnostaa, onko Suomi ja Ruotsi menossa johonkin, siis keskimääräistä amerikkalaista, johonkin NATOon? Siis suurin osa amerikkalaiset edes tiedä tarkalleen ottaen, mikä ihme NATO, ja melkoinen osa edes tiedä, mikä se Suomi on, tai Ruotsi. Ja jos tietävät, niin saattavat sijoittaa ne Suomen ja Ruotsin aivan eri puolille maapalloakin. Ja joka tapauksessa siellä on mitä omituisimpia ymmärryksiä, kun mäkin aikanaan siellä olin, niin ne ajatteli suurin piirtein katso leveysaste, että ne, jotka jotakin ymmärsi maan tiedosta, ne ajatteli, että se on niin kuin joku alas katsoma, se on varmaan jääkarhu ja kävelee siellä kadulla ja kaikkea sellaista. Niin miten nyt CNN ja Amerikka olisi nyt kiinnostunut oikeasti, pääseekö Suomi ja Ruotsi NATOon ja missä järjestyksessä ja muut? Ei siitä ole kysymys. Suomi pyytää, siis Sanna Marinit ja nämä vihervasemmisto
lähinnä siis SDP on etunenässä tietysti, koska se sopii näihin epädemokraattisen puolueen kuvioihin. Heillä on ote ilmeisesti demareista enemmän. Vihervasemmiston tästä vihreistä he eivät ole niin menestyneet ja he ovat kiusallista porukkaa, koska he ei niin kuin sovi myöskään epädemokraattisen puolueen systeemiin, koska he häiritsevät liiketoimintaa myöskin, niin he eivät niin kuin, ei heitä haluta liikaa kannattaa, ja se näkee sitten, että he eivät ole olleet esillä missään CNN:ssäkään. Ei Ohisaloa pyydetty sinne 60 minuuttia haastattelussa, toki hän ei ole pääministeri, mutta onhan siis CNN:lle sopisi ihan hyvin, että kun siellä on 5 naista puoluepuheenjohtaja, niin haastattelisi kaikkia, jos siitä olisi heille hyötyä, koska se olisi taas uusi trendi, mitä he voisivat niin kuin ikään kuin hyödyntää tätä, että saada näille naisille näkyvyyttä ja saada nämä tälle hallituskoalitiolle, joka olisi heille niin kuin periaatteessa sopiva, mutta he eivät halua sinne niitä vihreitä. Se jaa varmastikin seuraa aika tarkkaan Suomen vaaleja ja sillä on tarkat yhteydet piettyihin politiikkoihin. En epäile ollenkaan, siis kyllä meidän vaalit, aikaisemmin ne käytiin Tehtaankadun, eli Neuvostoliiton tai vähän Venäjänkin johdalla, siis vaikutuspiirissä. Tietysti paljon vähemmän Venäjän vaikutus, mutta kyllä selvästi näkee kaikki Lipposet ja muut, jotka on pääministeri. Kyllä heillä Venäjä-yhteydet ollut ja Esko Ahot ja muut. Mutta nyt sitten meillä on kaapattu vallankaappaus ovelasti, taitavasti tai sitten ei taitavasti. Täytyy olla aika sinisilmäinen, jos ei ymmärrä, että se ei jää johtaa nykyisin meidän niin kuin politiikan muotoa. Ja se ei jää varmaan haluaisi kokoomuksen ja SDPn sinipunahallituksen. Se ei halua vasemmistoliittoa. Sen takia vasemmistoliittoa nämä toimittajat tuo vasemmistoliittoa varmasti esille, mutta se ei oikein, mutta siis semmoisena apupuolueena se vasemmistoliitto kelpaisi. Mutta luulen, että Seija haluaisi kokoomuksen, koska kokoomushan on tietyllä lailla ihan nämä stupit ja muut oikeastaan tämä epädemokraattisen puolueen tukijoita. Eli kokoomus voi olla niin kuin tämmöinen tukipuolue tavallaan. Ja ei niitä nyt haittaa, että kokoomuksella on tämmöisiä konservatiivisia talouspoliittisia asioita, koska ne ymmärtää, että Suomen talouskin, niin täytyisi nyt jossain mukavalla jamalla, että ne pystyisi ostamaan näitä amerikkalaisia tuotteita, niin kyllä se talous olisi hyvä olla. Ja lisäksi, kun Suomi on se propaganda, siis Suomea markkinoidaan tämmöisenä menestyneenä amerikkalaistaan sosialistisena maana, siis tämä on tietysti Suomelle vähän vierasta, mutta siellä puhutaan avoimesti, että Suomi on sosialistinen maa, koska siellä Amerikassa on tämä jako, että epädemokraattisia puolueita ja näin pidetään niin kuin vasemmistoliisena ja sosialistisena, ehkä niin kuin sosiaalidemokraattisenakin. Ja republikaania pidetään sitten ainoana tämmöisenä oikeistolaisena puolueena, mutta sanotaan se oikeistolaisuus, ei se on Amerikassa, se on konservatiivi. Eli konservatiivisuudella ymmärretään Amerikassa sitä, että on valmis tekemään isojakin muutoksia, mutta niin, että ne seuraukset, että otetaan huomioon realistisesti todellisuus, eli ei lyödä päätä seinään. Eli otetaan huomioon historian opetus ja tämmöiset perusarvot ja muut, mitä me olemme nyt oppineet ihmiskunnan historiasta. Ja tällä tavalla yritetään saada ne asiat kuntoon. Ja tämähän on aika mielenkiintoinen nyt tämä kehitys. Muistatte Amerikassa, niin no mä ehkä puhun siitä sitten erikseen, mikä on nyt hyvin mielenkiintoinen operaatio. Mutta voin mä puhua pikkusen tässä nyt kahdesta asiasta. Ensimmäinen on se, että Joe Biden on nyt hurjassa, tai hänellä on suuri ongelma, koska tämä epädemokraattisen puolueen monet aktivistit ovat aivan raivoissaan hänelle. Eli toisin sanoen, te ymmärrätte nyt, kun Seija miettii,
miten Suomessa asioita hoidetaan, tai tämä epädemokraattinen puolue. Ajatelkaa, jos se ei jäi, tulisi jossakin vaiheessa republikaanijohto. Niin sitten koko tämä Suomen hieno systeemi voisi kokea oman ongelmansa, mutta toisaalta tämä somemedia on toistaiseksi näiden epädemokraattisen puolueen käsissä. Elon Musk, sillä on se Twitter, mutta hän on muuttanut sitä, vaikka sitä propagandaa pidettiinkään. Kyllä se Pekka Toverikin siellä ihan kiltisti republikaani omistajan Twitterissä toimii. Ei Elon Musk ole niin kuin mikään uhka. Hän on liikemies ja hoitaa bisnestä, eikä hän rupea vaarantamaan sitä bisnestä jonkun tämmöisen konfliktin kanssa, tämän epädemokraattisen puolueen kanssa, koska hän tietää, että siitä ei hyvää seuraa. Ja hän yrittää kuitenkin, ja sen takia hän laittoi ne vihapuhemääritelmät ja muut ihan ankaraksi ja sillä lailla. Mutta nyt siis tämä Joe Bidenin jutut ovat ihan niin kuin sillä lailla ärsyttäneet tätä demokraattista, epädemokraattista puolueen kannattajia, koska nyt siis ne ovat asettaneet tämmöisen, kun ne vastustaa kaikkea, mitä siis epädemokraattisen puolueen ohjelma määräytyy sillä lailla, että he vastustaa kaikkea, mitä republikaanit kannattaa. Eikö se ole hyvin yksinkertaista? Kun republikaanit kannattaa sitä, että kun nyt on ollut Washington DC:ssä paljon näitä autokaappauksia, eli ajatelkaa, miltä se tuntuu, kun te olette autossa ja pysähdytte liikennevaloa, että siinä paikalla autoja on edessä, takana ja sivulla. Ja yhtäkkiä tulee mies tai nainen aseen kanssa ja osoittaa ikkunaruudun läpi teitä ja käskee lyö vaikka ikkunan ja kaappaa teiltä auton, vie teiltä omaisuuden, mitä teillä on mukana ja saattaa vaikka ampua teidät, tai kun ei välitä oikeastaan. Niin nyt sitten republikaanit on ajanut sitten, että pitäisi olla ankarampia tuomioita, koska se on huomattu, että se vaikuttaa. Ja tietysti poliiseja pitäisi olla ja kaikki kyllä tiedätte, siis turvallisuuteen pitäisi satsata. No täällä epädemokraattinen puolueen nämä radikaalit eivät halua tietysti näin. Ja Washington DC on tämmöinen African American hallitsema alue. Ylipäänsä siis epädemokraattisen puolueella on siellä yliote täysin. Sen takiahan tämä edellinen presidentti oli siellä todella vihamielisessä ympäristössä ja niin hän sanoikin, että tekisi mieli mennä sinne Floridaan käymään, että tämä on niin kauhea tämä tilanne siellä Washington DC:ssä, eikä hän osallistunutkaan siellä paljon mihinkään tapahtumiin. No niin, nyt sitten niin Biden joutui vaikeaan tilanteeseen, koska Bidenkaan hän ymmärtää, että hänellä on suuri paine, koska nyt republikaanit on saamassa kaikkialla lisää kannatusta näiden valheiden paljastumisen kautta ja huiputusten kautta, koska ne on paljastunut osalle ihmisistä tai uudelle osalle ihmistä, jotka on äänestäjiä, ja myöskin tämä väkivalta, huumeet ja kaikki se, kun ne on karkaamassa käsistä. Niin Biden joutui nyt tekemään sellaisen lakiehdotuksen, että näitä tuomioita ei lievennetä, vaan että ne pidetään samana. Ja se on suututtanut, koska siis katsotaan, että hän muutenkin, nämä radikaalit ja African Americans, niin kuin Kamala Harriskin, tämä varapresidentti, pitää Bidenia rasistina. Niin nyt hän sanoi, koska siis se ongelma on siinä, että näistä rikoksista siellä Washington DC:ssä 89% monista rikoksista tekevät African Americans tai ylipäänsä ei valkoiset amerikkalaiset. Ja näin ollen se katsotaan, että se on maalittamista, kun ne istuu vankilassa, mutta on se aivan hölmöä, kun jos jonkun ampuu tai ryöstää, niin kuuluhan siitä tuomiohan se mitään maalittamista pidättää tämmöinen henkilö, mutta se on niin. Että ne ajattelee, että kun ne istuu siellä vankilassa, niin se on epäoikeudenmukaisuutta, kun se johtuu yhteiskunnan. Niin, mutta miten kun ne yhteiskuntaa pyörittää ne epädemokraattinen puolue, niin miten sen sitten selität? Että onko se epädemokraattinen puolue nyt sitten niin julma, että se aiheuttaa yhteiskunnan epäoikeudenmukaisuutta, että nämä raukat ihmiset, kun ei mitenkään muuten huumeita saa tai rahaa, ruokaa pöytään, niin heidän täytyy käydä ampumassa tai ryöstämässä ihmisiä. Tämä on hyvin mielenkiintoinen se
on nyt kiihkeänä tuo keskustelu, mutta Suomessa ei varmaan puhuta yhtään mitään. Sitten toinen mielenkiintoinen keskustelu, mitä siellä käydään tällä hetkellä, on DeSantisin. Ja hän on tehnyt aika isoja tämmöisiä, hän on hirveä aikaansaapa. Ja kun hän on vallassa siellä Floridassa, kuvernöörinä, tämä meidän Donald Trump, hän ei ole nyt missään asemassa, että hänellä ei ole niin kuin valtaa missään, hänellä ei ole virallista asemaa. Epävirallinen kyllä, että häntä arvostetaan siellä republikaanipuolueessa. Mutta tilanne on se, että DeSantis on saanut taas kauheasti kaikenlaista aikaa, ja se pelottaa jo. Meidän Kirsi, tähtitoimittajakin, sitä käsittelee, mutta mennään siihen sitten seuraavalla videolla. Kiitos teille, ja jos haluatte minun kanssa pohtia asioita, niin älkää epäröikö, tilatkaa tämä kanava, ei maksa mitään. Jos tykkäsitte, peukuttakaa, minä peukutan teille. Tykkääminen, peukuttaminen, tilaaminen, sen tärkein asia on, että tämäkin video leviäisi, ja mahdollisimman moni rupesi miettimään näitäkin asioita, ja näkisi tämän Mika Aaltolat ja nämä kaikki Sanna Marinit ja kaiken muun tämmöistä isompaa kokonaisuutta vasten. Ja näkisimme se, että me olemme nyt ajautuneet tai suunnitelmallisesti amerikkalaisten käsiin. Se CNN, epädemokraattinen puolue, se jaa, pyörittää taustalla koko tätä meidän propagandaa ja koko tätä systeemiä. Ja ovat oikein mielissään siihen, Mika Aaltola, Pekka Toverit, kaikki sopii, ja Sanna Marinit, miten sitä sanokaankaan, että niin kuin nuppi päähän. Toivottavasti se nuppi ei ole niin, että rupeaa päätä myöskin jossakin vaiheessa vähän niin kuin sattumaan. Aina kun nuppeja pannaan, niin sinne pannaan kovin paljon, niin kyllä se vähän sattuu. Se on vähän niin kuin Suomen kansa siellä tunnentamattomassa sotilaskin, että ei löisi Suomen päättäjät päätänsä siihen, mikäs mäntykö se siellä oli siellä, Karjalan mänty. Näyttää siltä, että nyt ollaan lyömässä sinne amerikkalaiseen, onko se sitten semmoiseen keinotekoiseen puuhun, kun ei ole se on jalopuu, vaan sellaiseen showpuuhun, viihdepuuhun, jolla ei ole loppua. Paitsi että viihde usein päättyy hyvin onnettomasti. Siellä ei välttämättä olekaan happy end. Se on vähän niin kuin monessa ihmissuhteessakin voi olla, että ei ole aina happy end. Ja silloin kun tulee, että ei olekaan sitä onnellista loppua, niin kyllä se pistää harmittamaan, että kokee jo usein ihminen olevansa harhaan johdettu. Sitten se on vähän myöhäistä, kun on jo harhaan johdettu. Kiitos teille oikein paljon. Hei hei!